Ihmiset on rumia, kun palvovat peltilehmiä. Kuinka paljon sinäkin olet pistänyt euroja ja energiaa tähän? Mutta hyvä on, kun on millä mällätä niin. Hekyt mällää ja kansa painuu laman alla. Mikä se on? Anna mä otan tyypit tuolla sun kaarallas. Joo. Tossa. Ruma ihminen. Itsekäs sika. Ruma. Heitä 1 euro. Ja minkäköhän takia mun pitäisi heittää sulle 1 euro? Ja minkäköhän takia sulle ei ole yhtään rahaa? Mä oon niin pitkään työttömänä ollut. Tosi pitkään työttömänä. Varmaan 5 vuotta työttömänä. Sä oot ollut 5 vuotta työttömänä ja sä oot edelleenkin työtön. Mä panin mut ajamalla Oliskohan nyt niin, että ei ole kauheasti ollut yritystäkään? On sitten itsesäälissä ryvetty ja ryypiskelty ja... Kuule, kyllä se on sillä tavalla, että kyllä tässä maailmassa täytyy hiukan yritystä olla. En oo minäkään rovon ropoa saanut ilman kovaa työtä. Älä mut euro nyt, heti mut euro. Niin, siinä sitä vaan kerjätään. Luulla, että niitä satelee taivaalta niitä ropoja. Mutta kun ei se nyt ihan niin kuule mene. Kyllä jokaisen tämmöisen pienen pyörylän eteen joutuu tekemään kovasti töitä. Stop. Mä juuri sanoin, että täytyy olla valmis tekemään hiukan töitä näiden eteen. No menepä vaikka nelinkontin tuohon maahan. Älä mitään, mun euro mitään. Nelinkontin maahan nyt. Noin. Ja sitten vingut ku pikkunen possu. Kovempaa ei kuulu mitään. Kieri. Kieri niin kuin pieni koiranpentu. Leiki kuollutta. Älä mut euro nyt joo. Kuolleet ei puhu mitään, hiljaa. Sitten nelinkontti takas. Anna tassu. Tassu. Hyvä poika. Sä olit valmis tekemään ton kaiken, tän yhden vaivaisen euron tähden. Mitä sä olisitkaan valmis tekemään? Monen euron. Menepä nyt heti tästä paikasta töitä hakemaan. Lykkä til. Teepäs taas semmonen roolijako, että jos sä laitat nää hiilet grilliin, niin mä haen makkarat tuolta sisältä. Totta kai. Jos mä kipasen hakee ne makkarat tuolta sisältä ja sä laitat sillä aikaa hiilet grilliin. Nyt sun täytyy toistaa itseäsi koko ajan. Pidätkö sä mua jotenkin yksinkertaisena? Anteeksi, mitä? No kun sä toistat tommosia itsestäänselvyyksiä, siis grillihiilethän kuuluu grilliin. Niin, näin on. Joo, sitä mä ihan vaan just tarkoitinkin, että jos sä laitat ne sinne, niin mä käyn hakemaan makkarat sisältä, niin homma on sillä klaari. No totta kai mä laitan grillihiilet grilliin, koska grillihiilethän kuuluu sinne. Siis minne muuallekaan näitä pieniä mustia möllyröitä vois laittaa, kun esimerkiksi grilliin? Pakkaseen vai? Ei, niitä ei pakkaseen kannata kuule laittaa ollenkaan. Näitä pieniä mustia mollukoita ei voi laittaa oikein mihinkään muualle järkevästi kuin tonne grilliin. Mä en nyt vaan oikein kuule. Mä en vaan jaksa sua. Pidä nyyttis. Ja heippa. Mites ne munuaiset? Mitkä munuaiset? Mun munuaiset. Mitä niistä? No että miten ne nyt voi? Mistä minä tietäisin, kun en ole tutkinut sua? Just viime viikollahan mä olin tutkimuksissa. Kenellä? Sulla? Mulla? Niin. Ei mitään muistikuvaa, ihan blanko. No kai ne jossain potilaskansiossa tai jossain. Näin sekin on täys blanko. Siis oleks se pyyhkinyt mun potilastiedostot? Kaikki on pois pyyhitty, kato deletetä tosta tonne mennyt. Mulla ei ole mitään muistikuvaa susta saati sun taudeista. Kuka sä oot? Mä oon Eugen. Sun on pakko pilailla. Niin onkin. Tai tämmönen kato, lyö lekkeriksi päivä.
Kuulukojen häveyksissä. Aha, pitäisikö ruveta etsimään vai? Onko kännykkää lainata? Juu, on, löytyy. Mie soitan mie. Siinä. Voi kun en mie näe mitään, kun jäi lasit kotiin. No jos minä sitten läpi. Voiko näppäillä 040 Nolla. 75. Mie soitan mie. Läpi soimaan. Kuulukojen. Hallota, Selma. Minä selvästi kuulee, että se tuuttaa vielä. Selma, onko minun kuulokojen jäänyt kotiin? En minä kuule mitään, yrittää puhua. Halo. Herralla on jäänyt kuulokoje. Halo? Mitä että? Ei hän kuule. En minä kuule mitään. Ei hänkään kuule täällä. Halo, kuulokoje onko? Minä en kuule mitään, minulla on vamma korvassa. Juu, niin täälläkin. Hän sanoi, että hän on vamma korvassa, hän ei kuule. Minulla on vamma korvassa, en minä kuule mitään. Niin täälläkin huudetaan, että vamma korvassa ei kuule mitään. Minulla on vamma korvassa, minä en kuule mitään. Niin täällä huudetaan, että vamma korvassa. En minä kuule, minulla on vamma korvassa. Ja vamma korvassa. En minä kuule mitään, mitä että? Sinä kuuro dorka! Ja sinä myös! Tuon minä kuulin. Minä kuulin tuon harvinaisen kypsä immeinen. Ai. Maistuisiko sulle lisää kahvia? Maistuu. Hyvä. Mä voin tästä vaikka kaataa sulle sitten, jos kerran maistuu. Hei. Mitä sä teet? Ajattelin kaataa sulle lisää kahvia, jos kerran maistuu. No, totta kai mulle kahvi maistuu, siis mähän on kahvin juoja. Niin, näin on. ihan niin kuin minäkin tässä. Niin. Miksi sun täytyy puhua tommosia itsestäänselvyyksiä? Siis sä olisit voinut ihan hyvin ottaa sen termarin tuosta pöydältä ja kaataa mulle kahvia. Ei sun olisi tarvinnut kysyä. Tai sit mä olisin voinut vaikka ihan itse ottaa sen termarin tuosta pöydältä ja kaataa itseeni kahvia. Sä niinku jankutat ja sä pidät mut jotenkin ihan tyhmänä. Mä ihan vaan nyt kysyn, niin kuin yleensä kysytään, että jos ottaa lisää kahvia. Meillä oli tässä niin semmonen mukava yhteinen kahvihetki ja sä menit ja pilasit sen. Mä en nyt oikeesti... Mä en jaksa. Mullakin on rajani. Hei. Hei, voisiko mä olla jotenkin avuksi? Voi kuule, kiitos kysymästä, kyllä varmasti voit. Aha, okei. Onko teille kertynyt paljon käteistä rahaa tonne kassaan tämän päivän aikana? No onhan me ei nyt kauppa käynyt näin lauantaina. Mainiota. Paljonko kaiken kaikkiaan? Se ei valitettavasti kyllä varmaan teille kuulu. Voi kuule, kun se valitettavasti taitaa vähän kuulua meille. Kun me ollaan näitä suorittamassa tässä sellaista pientä ryöstöä. Anteeksi? Että ollaan suorittamassa tässä tällaista pientä ryöstöä. Anteeksi, mistä te nyt puhutte? Auttaisiko tämä asiaa? Voi anteeksi, ei ollut tarkoitus säikäyttää. Laske toki kätes alas ja hengitä rauhallisesti. Noin, ei mitään syytä paniikkiin. Tarkoitus ei ole aiheuttaa mitään suurempia traumoja, mutta nyt uudelleen sama yksinkertainen kysymys. Paljonkohan sitä rahaa mahtaa tuolla kassassa olla? Mä en tiedä, mä laskin joitakin satasia, mä tiedän 600. Hyvä. Mitenkäs olisi, kollegani, jos vaikka velottaisimme puolet tuosta summasta? Olisiko tämä sinusta reilua? Joo. Katsos, kun me emme ole barbaareja, vaan liikemiehiä. Ja me emme halua siis kyniä teitä ihan putipuhtaaksi. Niin, jos voit ihan omaa tahtiasi alkaa laskea niitä seteleitä, meillä ei ole mikään kiire. Pahoittelemme vielä, toivottavasti tästä ei ole nyt liikaa häiriötä. Kiitos paljon sinulle. Tämmönen kaivo. Joku tämänkin on ökyrahoilla hommannut niin. Hyvä on, kun on millä nälläinen. Rahaa tätä rumaa maailmaa pyörittää. Ruma touhu. Ruma. Ruma tai. Ruma.
Kellua me kysyn, syökö kellua? Kellua laittaa. 10 yli 2. Mikul. 10 yli 2. En oikein kuule, kun meillä on vamma korvassa. 10 yli 2. Et oo vielä huonompi korva, me kuule yhtikäs mitkään siitä. Kellua. 10 yli 2. Ja kännykkä, me kellua. Ei niin, mutta siinä on kello. 10 yli 2. Ja me näe yhtikäs mitään kyllä lasinkonttia. 10 yli 2. Sormia, me kellua. 10 yli 2. Taksi. Ei taksia, bussi. Kellua. Saaplari, mikä torka. Me kuulin tuo me kuulin. Kypsä immenen, harvinaisen kypsä immenen. Ei mitään. No mutta täällä sitä edelleenkin vaan kerjätään näköjään. Täytyy kyllä ihailla tota sun sitkeyttäs. Ei oo sitten töitä lähdetty hakemaan vielä. Ei juttuta. Niin. Multa ei valitettavasti kyllä edelleenkään heru niitä almuja. Tää on tää linja. Joo, ei se mitään. Ei se mitään, unohdetaan koko. Mutta melkein tekis mieli noin sitkelle kaverille niin jotain keksiä. Joo. Käydäänkö tohon penkille, niin mietitään. Joo. Mietitään mitä keksittäis. Istu siihen vaan ihan. Joo. Katsotaas vähän sen. Eurostahan oli puhe. Joo, tätä euroa. No mulla olisi tässä esimerkiksi nyt tämmönen kuukauden mittainen laina. 20% korolla. Sellainen voitais tempasta tietysti. Mä kysyisin tässä vähän henkilötietoja ensin ja ammattia ja niin, mutta sähän on pitkäaikaistyötä. Joo, 5 vuotta. Joo, ja vähän semmonen väliinputoja sitten vielä, mistä sä saat nyt rahaa tällä hetkellä, saatko sä mistään mitään? Voi, silloin tällöin tulee jotakin. Silloin tällöin. Joo, Nyt tää taisi kaatuakin tähän luottokelpoisuusongelmaan. Niin, joo. Voi kuule, näin pääs käymään. Mä oon hirveän pahoillani, mutta ei tästäkään nyt tullut mitään tästä lainasta. Niin, joo. Mä kuitenkin yritin parhaani. No niin. Ei muuta kuin leuka pystyy ja töitä hakemaan. Joo. Terve. Terve.